mitään. Mutta oli vaan se, mä olin jo päättänyt tänään ennen kokoukseen, että mut se, että Jumalan henke vaan, niin sain taas sen kylmän suihkun, niin mulla oli pakko hyppää autoja lähteä, koska mä ajattelin, että mä olin vaan päättänyt näin niin mulla muuta, että se näin on, että mä tämän yhden asian, mikä mä viime kerralla puhuin, mutta jos puhun monesta asiasta, niin siitä se joskus ne voi hukkua, niin mun täytyy tähdentää tätä yhtä asiaa, kun se on mulla ollut tosi, mä kirjoitin siitä blogia ja laitoin tuon jakeenkin tuonne, koska se vaikutti mun omaan rukoukseen, kun mä rukoilen niiden puolesta, jotka on tuolla eri puolilla maailmaa, että miten me niin siis saadaan usko ja tapahtuu, kun Jeesushan paransi välillä näin, että ihmisiä, jotka ei ollut paikan päällä. Ne oli ihan toisessa paikkaa kaupungissa tai ja se tapahtui niin, että oli tämä riivaja vaivas sen yhden naisen tytärtä. Ja silloin, joka tuli pyytää Jeesukselta apua, niin miten Jeesus vapautti tämän tytön tästä pahasta hengestä riivajasta? Hän sanoi, riivaja on lähtenyt sinun tyttärestäsi. Mitä mun hän sanoi vaan, että se on lähtenyt nyt. Hän ei edes käskenyt siitä lähtemään, vaan hän sanoi, että se on lähtenyt. Samoin kun tuli sananpäämies, jonka palvelija, joka oli siellä sairaala, halvattuna ja kovissa vaivoissa, kivuissa vielä. Niin mitä Jeesus sanoi vaan? Hän sanoi vaan sanan. Ja palvelija parani sillä hetkellä. Hän ei erikseen rukailu, hän ei mitään niin sanonut, että nyt minä käsken tuon halvauksen lähteä sieltä tästä miehestä. Vaan hän sain ainoastaan sanan. Mä monesti meille tulee tällaisia perittyjä tapoja historiasta. Ja kun se on niin helppo ajatella, että minä nyt pyydän Jumalaa ja Jumala sitten tekee näin. Mutta Jeesus sanoi näin, että me tehdään samoja tekoja, kun hän on meissä. Että nyt kun Jeesus oli maan päällä, hän toimi, nyt hän meni pois, nyt tuli ja lähti pyhän hengen, niin tuli monta Jeesusta tänne maan päälle. Koska mehän ollaan Jeesuksen käsivarsi. Me ollaan Jeesuksen suu. Ja sen tarjota, niin tämä, mikä mä viime kerralla, mun täytyy tätä uudestaan vähän painottaa. Tämä on kuinka Jumalan henki todella toimii, vaikka mä olisin jossain tuolla Kiinassa tai joku ihminen, jonka kohdalla mä julistan Jumalan sanaa tämän ihmisen yllä. Me voidaan julistaa, mitä Jumalan sana sanoo. Sano ainoastaan sana ja enkeli toteuttaa, pyhä henki toteuttaa tämän asian. Kun me julistamme uskossa sitä ja siksi mä otan vielä tämän kohdan, mikä mua on nyt siunannut, joka on pyörinyt, mä kirjoitin siitä ja laitoin tuohon tänne, että kuinka Jumalaa ei voi estää ihmisten ympärillä olevan ihmisten niin epäuskoa. Kun meillä oli tänään saarne aikoinaan sanoi, että epäuskoiset sitoo 5 metriä ympäriltä. Mä muutin nyt jälkeenpäin, että vai niin, että mitä se usko sitten vaikuttaa. Että näin, että kumpi se nyt on voimakkaampi. Tai sitten, että niin kuin monesti vedotaan siihen, että tämä Daniel rukoili ja tämä enkeli Miikael, että se rukoisi vastaus viikkoa 21 päivää, kun hän oli näin, että ja sitten tuli, että se rukoisi vastaus. Että saatan niin kuin esti sitä. Mutta todellisuudessa, jos Jumala päättää jonkun asian, niin sitä ei estä yksikään henkivaltaa, ei ole voima eikä valtaa. Hän sekunnille ja tarkalle hän voi määrätä, jos joku asia tapahtuu, niin se varmasti tapahtuu. Jo voimaa, mikä voi estää sen. Mm. Jolloin se, sen takia niin tämä suurin parantumiskokous, mikä Raamatussa on ilmoitettu, niin se aina siunaa vaan. Kun mä ajattelin, että siinä ei tosiaan kukaan voinut estää tätä näin. Ei kukaan eikä mikään. Ja kaikki nämä paranee samalla kertaa ja saa uudet jalat ja uudet, vaikka uudet aivotkin, mutta kaikki saa uudet. Ja se on tää, mä sen luen, 1 Korintalaiset 15:51. Katso, minä sanon teille salaisuuden,
emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtä äkkiä silmän räpäyksessä viimeisen pasunan soidessa, sillä pasuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Niin kuin siellä sanotaan Tessalonikassa kirjassa myös, että meidät temmataan. Meidät temmataan yhdessä heidän kanssaan yläilmoin Herraa vastaan, ketkä temmataan. Joka ainoa ihminen, joka on Jeesuksen verellä pesty. Ja olihan sitten minkälaisessa asemassa tahansa, koska Raamattu sanoi, että mihin saakka me ollaan ehdittyky tällä uskontelle, että me valataan samaa tietä. Toiset on erilaisissa tilanteissa. Toisia on, jotka on hyvin pitkälle päässyt näissä asioissa. Toiset on vain, jotka ei tiedä tuskin paljon mitään näistä asioista. Heillä on vain usko, että Jeesus on kuollut heidän syntiensä puolesta. He on tullut uskoa Jeesukseen, kun se on ainoa, mikä riittää taivaaseen, on Jeesuksen Kristuksen kuolema. Amen. Hänen verensä on ainoa, joka todella tekee meidät lunta valkeammaksi. Mikään muu ei tee. Se on 100%. Ja se on jokaisen kohdalla usko. Mutta mä tätä tarkoitan nyt. Mä viimeksi sanon, nyt mä sen haluan vielä valaista teille tätä. Ajatelkaa nyt tätä asiaa. Että tulee, on tulossa nyt lähiaikoina, tulossa yksi päivä. Ja samaan aikaan, yhdessä sekunnissa Helsingissä, Moskovassa, Pekingissä, Afrikassa, Alaskassa, joka puolella ympäri maapallon, yhtäkkiä tapahtuu jokaiselle ihmiselle sama asia. Että Jumalan henki muuttaa heidän ruumiinsa. Eli jos on ihminen, kenellä todella puuttuu jalka, tai ihmisen, millä olisi mitä tahansa vaivoja, sairauksia, ne kaikki katoaa silmän räpäyksessä ja Jumala henki muuttaa tämän ruumiin, muuttaa 100%, eikä vaan niin kuin paranna, niin kuin mehän nyt parannutaan, me tarvitaan täällä maanpäällä parantumisen lahjoja ja näitä. Mutta silloin, kun tulee tämä päivä, se on lähitulevaisuudessa, ei siihen pitkään mene. Samaan aikaan, ajatelkaa, mikään ei voi estää sitä eikä rajoittaa Pyhän Hengen toimintaa, kunhan on joka puolella maapallolla samaan aikaan silmän räpäyksessä. Jumalan henki muuttaa tämän ruumiin, ajatelkaa, vaikka sulla on silmälasit, sitten enää tarvitse silmälasia. On kaikkea, vaikka olisi yhtäkkiä hampaatkin. Tulee tosi hyviksi ja kaikki tulee hienoksi ja tulee niin uusi ruumis. Vaikka olisi kuinka 100-vuotias, niin sekin nuortuu. Ja silloin tulee tosi jäntävät ja kaikki. Siis silmän räpäyksessä yhtäkkiä miljoonat ihmiset muuttuvat silmän räpäyksessä samaan aikaan joka puolella maailmaa, koska Jumala sen tekee yhtäkkiä. Joo. Mikä estää sen sitten? Ei mikään, ei voi estää sitä. Ei ole olemassa voimaa, ei ole luottua. Ei ole näitä mikään, mikä voi estää sen. Koska Jumala on ainoa viisas, ainoa suuri. Hänen edessään kaikki on pelkkää olematonta ja tyhjää. Hänen edessään on kaikki pelkkää tyhjää, oli vaikka kaikki maailman henkivalla. On pelkkää tyhjää hänen edessään. Hänen yksin on kaikki voima ja valta. Ja kun hän on päättänyt, hän on ilmoittanut sen, että hän tulee tekemään näin. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä me muutumme, niin sinä muutut. Jokainen me muutumme. Miten me muutumme? Meidän ruumis muuttuu katoamattomaksi. Se, että se ei ainoastaan parane meidän ruumis, vaan se muuttuu uudeksi. Sellaiseksi ruumiiksi, joka ei koskaan tule sairastamaan. Ai joo, tässä on. Tää tyylittää pysyä tässä. Mä unohdin tuonne, että mitä pyrit tuossa välillä, kun huomaa, että on ulkopuolella kamera. Niin se totuus, kun mä ajattelin näin sitä asiaa, että Herra, samaan aikaan, sä menet ihmisten luvat, samaan aikaan pyhenkin, sä oot samaan aikaan jokaisen kohdalla siellä Kiinassa tai Suomessa ja
samaan aikaan yhtäkkiä vaan jokaisen ihmisen ruumis muuttuu, vaikka ne olisi nukkuis, vaikka ne olisi just uimossa tuolla, vaikka ne olisi tuolla kylmys, saunan, istuu saunan lauteella yhtäkkiä. Vaikka ne olisi jossain ilta-aterialla yhtäkkiä, tai missä tahansa, meitä sikeitä nukkuu sikeästi yhtäkkiä, heidät temmataan, heidän ruumis muuttuu 100-prosenttisesti. Katoamattomaksi ruumiiksi tulee tämä ylösnousemusruumis, minkä myös ne jokainen saa. Ja se on suuri ihme. Se on niin suuri ihme, ettei sellaista koskaan tapahtunut. Ei edes se, että Israelin kansa, joka lähti Egyptistä ja sanotaan, että heidän siellä on kompastumaista, ontumaista, niin siinäkin oli vain muutama miljoona ihmistä. Nyt on kysymys valtavasta ihmisjoukosta Kiinassa, Aasiassa, kaikkiassa, Iranissa ja Ruotsissa. Ja oi rakas Jeesus, mikä suuri ihmeellinen asia. Se on tulossa, vaikka silloin täällä maailmassa tapahtuu kanssa asioita, mitkä johtaa siihen, että täällä, jotka jää, niin on tosi huono. Huono olla ja vähän jää ihmisiä jäljelle, kirjoittaa Jesajan kirjassa, mä oon saastunut asukkaittensa alla, sillä he ovat rikkoneet käskyt ja hyljäneet Jumalan lain. Ja sen tänne kirous kasvoi kalvaa maata ja sen asukkaat kuumuudesta kärvettivät. Jesajan kirjassa sanotaan, ilmestyskirjassa me luetaan monia asioita, mutta se niin kuin Joan aikana 8 ihmistä jäi henkiin. Kun tuomiot kohtasivat tätä maapalloa, 8 ihmistä jäi henkiin. Joo. Ja kaikki muut hukkuivat. Me ei tiedetä, kuinka paljon siitä loppujen jää ihmisiä, mutta Jumala on ilmoittanut meille sään sanassaan. Mut ennen kaikkea me julistetaan hyvää uutista, ilosanomaa, kenenkään ei tarvitse joutua näihin onnettomuuksiin. Kenenkään ei tarvitse joutua näihin tuomioihin, vaan jokaisella on mahdollisuus ottaa vastaan ilmainen lahja, pelastuksen lahja, Jeesuksen Kristuksen kautta 100-prosenttista lahjaa. Se on aivan absoluuttisen 100-prosenttista lahjaa. Sillä ihmisellä mitään omaa ansioita eikä tekoja siihen lahjaan nähden. Se, että Jeesus tekee meidän puolesta. Ja nyt, kun olen tätä ajatellut, niin mä ajattelin kerran Jumala silloin, yhtäkkiä kaikkialla maailmassa tekee jokaiselle tämän ihmeen, jotka uskoo Jeesukseen. Eiköhän tänä päivänäkin, eiköhän tänä päivänä voi samalla tavalla, missä hänen henkeä, ei hän on rajoitettu. Eli jos mä rukoilen ja puhun jonkun ihmisen puolesta, oli se missä tahansa. Ei Jumala ole mitään välimatkaa. Jumala voi kohdata mitään, missä vaan. Amen. Välihän on kyllä lähettänyt niin kuin jonkun, joille jotkuthan lähetti suoraan niin kuin toiseen maahan, näin ilmateitse. Ja se hengessä lähti jonkun luo jonnekin saivaan, rukoinen tämän tuolle sitten toiselle puolelle maapalloa. Näitäkin on tapahtunut. Mutta se, että tämä Jeesus antoi meille esimerkin siitä, kuinka ihmiset, vaikka oli halvaantunut, kovissa vaivoissa, minun palveluni on halvaantunut ja kovissa vaivoissa. Ja vaan yksi sana Jeesukselta. Ja se sana, mikä on annettu sinulle, sinulla on myös valta. Oi rakas Jeesus. Sen tähden mä katselen näitä välillä ihmisiä. Mä katson tuolta, kun on vaikeita vammaisia tuolla mä näen. Ja mä oon rukoillut niiden puolesta. Ja puhunut niiden puolesta Jumalalle. Koska hänelle ei mikään mahdotonta ja suurin osa ihmisistä, miljoonat on menossa ikuiseen helvetin vaivaan, tulee kärsimään. He kuolee ja hän joutuu sinne, niin ei ole joku heitä pysäytä, ei mitään pysäytä. Ja silloin mä haluan tehdä kaiken sen, mikä voi pysäyttää nämä ihmiset, että ne menisi tähän paholaisen valheeseen. Paholainen on pettänyt ihmiset, että ne näe sitä Jumalan hyvyyttä, mikä loistaa Kristuksen evankeliumista, että Jumalan armo on ilmestynyt aivan lahjana jokaiselle ihmiselle. Glory.
Sen tähden uskonnollinen maailma vähättelee kaikkia Jumalan ihmeitä, kaikkia Jumalan tekoja, koska ne aina vastustaa pyhää henkeä. Uskonnollinen maailma. Aina vastustaa Jumalan tekona. Älkää nyt etsikö. Mä todella etsin kaikkea sitä, mitä Jeesus tekee. Ja se, että mä oon sanonut tämän monta kertaa, mutta mä katson näitä jokaista invaliidia tuolla ja niitä, kello on puuttuu jäljet, jotka ei pääse liikkumaan, jotka kärsii, niin mä ajattelen vaan, että Jumalan tekojen piti tulla hänessä julki. Ja Jumalan tekojen pitää tulla heissä julki. Se on tosi asia, että kaikki ne heidän ystävänsä, sukulaisensa, ihmiset, jotka tuntee nämä ihmiset, joille tapahtuu tai Jumalan ihme, niin sillä on valtava vaikutus. Sillä on valtava vaikutus. Jopa oli tuossa Jeffersonin veljekset, kun ne rukoili, oliko se nyt koko jalkakasvo puoli metriä, niin ilmestyi. Jotkut, jotka näki, joutui ihan niin kuin shokkiin siitä. Ne oli niin järkyttyneitä siitä. Mutta ainakin tiesi, että on elävä Jumala. Eikä me sen takia nyt haluta näitä ihmeitä, me halutaan nyt näyttää jotain. Okei, kuinka me ollaan suuria, kuinka nyt näin. Jumala, me halutaan sen takia, että ihmiset tajuaiset on elävä Jumala, että on pelastus ja ikuinen elämä, mikä Raamattu ilmoittaa. Ei ole mitään niin suurta asiaa kuin ihan kaikkien elämä. Ei 100 vuotta, ei 1000 vuotta, vaan 1 000 000 vuodet meillä on edessä. Jokaisella ihmisellä, ajatelkaa, se on niin äärettömän suuri asia, se on niin mittaamaton asia. Meillä on ihan kaikkeinen elämä, sen tälle Raamattu puhuu koko ajan, niin Johanneksen evankeliumissa, että heillä olisi ihan kaikkeinen elämä. Se on niin suuri asia, se on niin valtava asia, joka ymmärtää vähänkö sitä, että hän tulee olemaan ei 1000 vuotta, vaan 1 000 000 vuodet. Valtavassa ilossa, valtavassa uudessa maailmassa, uudessa ruumiissa, sen tähden, kun Jeesus Kristus kuoli mun puolesta, niin vuotti verensä mun puolesta ristille, että mä saisin synnyt anteeksi, että sinä saisit synnyt anteeksi, ja hänen haavansa kautta me ollaan parannettu. Siis terveys on tullut myös sitä kautta, hänen ansiostaan. Toi rakas Jeesus. Mä muistin, joku sanoi, että evankeliumi ei saa sanaa vihaisena. Eikä ilosanomaa sanata vihaisena. Täytyy muistaa se. Oi rakas Jeesus. Ja kiitos pyhä henki. Tiedän. Kiitos pyhä henki. Kiitos herra rakas. Herra, alkaa teketään. Mehän eletään nyt jo tässä herätyksessä. Me eletään vaan, me ei nähdä sen, mutta Herra alkaa jo tekemään paljon asioita. Ja vähän eri lailla kuin koskaan aikaisemmin on nähtykään. Hän tulee toimimaan. Se ei ole keneltäkään pois, jos jokainen ihminen parantuu kokouksessa. Se ei ole keneltäkään pois muuta kuin paholaiselta pois. Ja se, vähän mä oon ihmetellyt sitä, että ja miten ihmiset uskoo Jumalaa, kun Jumala tietää kaikki. Hän tietää meidän kolesteroliarvot, hän tietää meidän verensokerit. Hän tietää kaiken, mitä meillä ruumissa on, paljon tarkemmin. Hän tietää, mikä vaikuttaa meidän ruumissa ja milläkin tavalla. Mutta kuitenkin sitten, jos ihmisellä, monella ihmisellä alkaa kolottaa jostain, että mikä tähän tämä, niin miksi minulla särkee tämä näin? Minulla täytyy mennä lääkäriin. Mä tehottaisin sua ensin menemään sen parhaimman lääkärin luokse. Aina. Et miksi ihmeessä mä voin kääntyä Herran puoleen? Kuinka paljon, kuinka usein hän on parantanut minuakin. Mä oon huomannut vaan, että joku lähtenyt. Mä ajattelin, jos mä kerran sanon sen Jumalalle kerran, niin se on hänen asiansa. Ja se johtuu kans siihen, että mulla on pikkusen tullut epäuskoa. Tähän siis ihmisen toimintaan. Mulla on vähän tullut epäuskoa siihen. Mä en oikein luota. Mä en luota oikein sillä tavalla ihmiset. No, mutta kun Jumala tekee aina täydellistä, hän tekee hyvää. Hän on todellinen tekijä. Hän on kaikki se, mitä sinulla tarvitaan. Hän sanoo, että minä olen Herra sinun parantajasi. Jos Jumala on sinun parantajasi,
Niin onkohan sitä? Minä olen Herra, sinun parantajasi. Hän tarkoittaa sitä, mitä hän sanoo. Hän on meidän parantajamme. Ja meillä on oikeus kääntyä joka aika hänen puolensa. Sen takaa Jeesuksen veri. Sen tähden, jos sulla tulee jotain vaivaa, niin mä kehotan sua heti lähtemään tuonne jonottaan terveyskeskukseen vaan. Käänny Herran puoleen, kun siellä on paljon jonoa, monet odottaa leikkauksia, uskomattomille ei ole muuta apua. Ei ne tiedä mistään muusta. Mutta meillä on Jumala antanut lahjaksi tähän elämään. Halleluja. Terveyden myös. Hän on ilmoittanut sen ja me tiedetään monta esimerkkiä, kuinka Jumala on parantanut. Ja hän on myös sinun parantajasi. Ja se perustuu siihen, että Jeesus kuoli Golgatalla. Kaikki perustuu siihen, että ajatelkaa, kun hänen nämä naulat lävisti Jeesuksen käydä. Ne lävisti sen tähden minun takia. Mä sanoin, mä otin rukouskokouksessa, mutta taas muistutin, että vaikka Herra, mä uskon, että vaikka mä olisin ollut ainoa ihminen maan päällä, ainoa synteinen, joka olisi tarvinnut pelastusta, niin sinä olisit tullut taivaasta tänne maan päälle kuolemaan minun puolestani naurittavaksi, hakattavaksi, ruoskittavaksi, että minä joutuisin ikuiseen kadotukseen helvettiin. Että sinä olisit tullut tänne maan päälle pelastamaan minua. Että minä uskon sen, että hän olisi tehnyt sen, vaikka minä olisin ollut ainoa ihminen. Ja sitten minä ymmärrän, että hän rakastaa minua valtavasti. On valtavasti, mitä hän rakastaa. Samoin hän olisi tehty, jos sinä olisit ajatellut ainoa ihminen täällä maan päällä. Jeesus olisi tullut tänne kuolemaan sun puolesta, että sinä pelastuisit. Hän rakastaa niin paljon meitä. Hän on luonut meidät. Me ollaan ikuisia olentoja. Oi rakas Jeesus. Kiitos pian Heikki. Joo. Nyt meni se yli 15 minuuttia, mutta ei se ole paljon. Mä haluan vielä rukoilla, kun on tullut se kanssa se usko. Ja jotenkin Herra voimakkaasti puhunut siitä, kuinka alkaa, niin, että ihmiset paranee, ei vaan niin, läsnä ollessa, vaan Jumalan henki on kaikkialla. Hän on kaikkialla. Hän on ihmisten kohdalla, että kun kuulee vaan sanan, ne sanat on henki ja elämä. Kiitos, rakas Jeesus. Herra, mä ylistän ja kiitän siitä. Me ollaan kaikki tällaisia vajavaisia ihmisiä, mutta sinun veresi kautta meillä kaikilla on pääsy. Kaikkein pyhimpä. Ja mä kiitän siitä. Meillä ei ole omaa ansiota ollenkaan, mutta meillä on sinun ansiosi, Jeesus. Golgatan ansio ja sinun sanasi. Ja sen tähden käännytään sun puoleesi nyt ja tuodaan jokainen, joka katselee tätä nauhoitusta vaikka myöhemminkin, että Jumala tuo heille apu. Oli heillä mikä vaiva hyvänsä tai tarve hyvänsä, niin sinähän kuulet tämän meidän pyytämme nyt Jeesuksen veren kautta, niin tuo jokaiselle heille apuja. Tuo myös parantuminen, että tule sinä terveeksi ja saa sinä näkösi ja nouse sinä ja kävele ja ole parannettu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Heal my God, kiitos, pyhä henki. Hingova akiko pahatu pahalle, keki unu maua jedeke, alove kuvaa ja tukuhoille kehene on, havajaa vaike on anhani kuvaa, eli annuokin kepa, alve kiio on amma kiio, huolette kiio on, katsot aikaa on hyvin vähän elää, on hyvin vähän aikaa. Minä tulen voimalla kirkkaudella muuttamaan vielä tämän maan. Minun henkeni tulee täyttämään koko maan piirin. Mutta nyt, rakkaani, on vain lyhyt hetki. On hyvin lyhyt hetki, kun minä tulen noutamaan omani ikuisuuteen, ikuiseen kirkkauteen, ikuiseen iloon. Rakkaani, on hyvin pieni aika. Katso. Nosta pääsi. Nosta pääsi. Tuo minulle kaikki. Älä mistään mureni. Tuo kaikki minulle. Usko. Usko ainoastaan. Usko ainoastaan.
siihen mä voin sanoa vaikka voittohon, voittohon, viepi veri Jeesuksen. Voittohon, voittohon, viepi jokaisen. Suuri Jumalamme, onti voimanaan.